kuoda niin yli- kuin alipaineella. Eli painetestiä varten pitää olla laipat imupuolella ja sitten jos voidaan kokeilla myöskin, jos pakokäyrä on tiivis, niin sitten voidaan tehdä tästä. Mä näytän nopeasti se. Siihen tarvitaan tämmöinen mittari, eli tämmöinen alipaine, ylipaine mittari. Tämä on Motonetistä varmastikin hankittu mittari tämä, ja siihen tehdään omat liittokset. Meillä käytetään tämmöisiä CPU-liittimiä, pikaliittimiä, jotka on helppo irrottaa ja kiinnittää. Tässä on merkitty mittariin tämä on kalibroitu tämä mittari, täällä on lasiin piirretty viivat, missä on 0,2, joka on minissä niin kuin se alipaine, minkä se pitää. Sen alle se ei saa mennä, muuten tulee hylky. Ja sitten täällä on 0,5 ja 0,4. Eli mä vedän aina 0,5 sen, niin silloin tietää sen, että varmasti pitää, ennen kuin lähdetään kisoihin. Eli mittari laitetaan kiinni. Moottori mäntä nostetaan yläkuolokohtaan. Ja yläkuolokohta tulee silloin hyvin tästä selviä, kun nämä magneetit, sytytyksen magneetit on puolaa kohden. Sitten lähdetään mittaan, katsotaan, että mittari on niin päin, että ensin otetaan alipaine, ettei työnnetä painetta sinne, mutta samalla mittarilla voidaan myöskin katsoa sitten ylipaine. Eli lähdetään pumppaamaan ja katsotaan, ettei käsi, sitten kun käsi menee pakosarjasta sisään, niin sitten on vähän liikaa alipainetta. Tämä tuntuu ottavan täältä, tämä on niin kuin kuppaushommaa nyt sitten samalla, voi tehdä tästä reikiä käteen, niin saa kupattua pahat veret pois. Eli täällä on nyt 0,5 paine mittarissa ja nyt sen pitäisi sitten pitää. Ja jos tämä vuotaa nyt, niin sitten otetaan pakosarja irti. Tämä pitää 0,5-0,4 paineen hyvin hitaasti. Täällä voi olla pieni vuoto pakosarjassa. Eli me otetaan pakosarja irti seuraavaksi ja mitataan se sitten ilman pakosarja, niin näette senkin. Eli pikkuinen vuoto on, eli otetaan pakosarja irti ja käsi on sitten ton näköinen. Niin nyt irrotetaan pakosarjan pultit. Tääkin kokeilin tämän, jotkut pitää näistä ja jotkut ei. Täällä voi käyttää kumituttiakin päässä, mitä saa Etolasta. Mutta tää on nopeampi tää käsihomma. Ja otetaan pakosarjan pultit irti. Tämänkin mä yritin liimata, mä joudun laittaa tähän uuden tiivisteen, mutta ei se näköjään ihan. Sitten sama homma, katsotaan, että mäntä on ylhäällä, yläkuolokohdassa lyödään laitteet kiinni ja sitten pannaan sormi tänne pakosarjan kohdalle ja lähdetään imemään taas. Tässä on liian pienet sormet ja tähän tietysti joutuu sitten laipat laittaa ja me laitetaan laippakin, nyt vedetään 0,5 paine. Vähän aikaa tutkitaan. No nyt näyttää siltä, että täällä yleensä jos defat vuotaa, niin se paine ei sitten kyllä nouse ylöspäin. Ja tässä nyt näyttää sillä lailla, ainakin odotetaan nyt parikymmentä sekuntia. Että täällä ei ainakaan defavuotoa sitten ole. Tää pitää pysyä koko ajan mittari paikalla ja sormi ei lähde irti täältä ennen kuin paineet on päästetty pois. Eli nyt ollaan parikymmentä sekuntia oltu ja tämä on 0,5-0,4 välissä. Ja paine on olemassa siellä. Selvä. Sitten me pannaan semmonen testi. Nyt on alipaine mitattu ja se pitää. Katsotaan vielä. No me nähdään toi. Tämä tulppa olla paikallaan ja sitten pannaan tämmönen laippapako puolelle. Kiristetään laippa ja nyt me tehdään ylipainetesti tälle. Samalla opetetaan uimaa moottoria. Tämä on semmonen testi, mikä kannattaa kyllä tehdä moottoreille silloin tällöin ja varsinkin ihan uusillekin moottoreille tehdään. Täällä on valussa voi olla huokosia ja ne voi vuotaa. Ne on semmoisia salakavalia vuotoja, mitä ei muuten huomaa kuin tällä lailla upottamalla se sitten vesiastiaa, kun on laipat kiinni. Säästyy monelta päänsäryltä, kun tämän tekee. Eli nyt tehdään sama homma. Katsotaan, että nyt pannaan ylipaineelle, muutetaan mittari. Käännetään ylipaineelle ja laitetaan laipat kiinni.
Toivottavasti näkyy kamerassa. Sitten laitetaan ylipainetta ja käytetään 1 kiloa. Se ei niin kova paine varmastikaan pikamessa ajon aikana, mutta tämä paljastaa helpommin sitten sen 1 kilosta, kun käydään. Niin tämä ensin katsotaan silmämääräisesti. Tämä ei näyttäisi vuotava, mutta sitten vielä varmistetaan se. Nyt voidaan ottaa lähikuva tänne vesiastian päin. Voit kääntää vähän kameraa. Kaikki näkee. Ihan täällä on tullut syksyn lehtiäkin on mukaan. Ja nyt kun tää on täällä vedessä, niin tää näkee hyvin sitten, että jos täältä tulee semmoista helminauhakuplaa, niin se kertoo yleensä sitten vuodon paikkaa. Tällaiset pikkuset kuplat on ihan normaali, että sieltä tulee. Mutta se, jos on imuvuoto, niin sieltä tulee helminauhana se kupla pienenä helminauhana. Ja tässä nyt näyttäisi aika hyvältä, että täällä ei ihmeemmin kuplia ole näkyvillä. Ja sitten voidaan kääntää ja katsoa sitä. Ja yleensä stefat on semmoinen asia, että jos stefat päästää alipainetta tuonne 0,2-0,15, niin silti ne pitää ylipainetta vielä hyvin. Stefa toimii niin päin moottorissa. Ja ylipaine on se tärkein paine. Jos ylipaine pääsee pois täältä koneesta, niin silloin se rupeaa olemaan tosi vaikea saada käyntiinkin, koska siellä ei kampihommio painetta synny silloin. Ja silloin polttoainetta ei saada tuonne palotilan puolelle oikein kunnolla. Kun nämä kuplat, mitä täältä tulee, niin täällä on näköjään mun liitoksissa pieniä, hyvin pieni vuoto, että täytyy pikkasen kiristää sitä, mutta se on todella pieni se vuoto. Mutta näitä näkee hyvin myöskin, että omat liitokset pitää. Eli tässä näkyy liitoksessa pieni imuvuoto. Se ei niin vakavaa ole silloin. Se on. Mutta se kannattaa laittaa kuntoon, niin se ei häiritse sitten. No niin, täällä on pysynyt kumminkin kilon paine koko ajan, että se ei ole muuttunut miksikään. Sitten otetaan moottori pois. Siirrytään taas tänne kuva tänne pöydälle. Otetaan mittarit irti. Päästetään paineet pois. Pannaan mittari pois. Nyt on tehty näin. Sanotu painetestiä. Mä otan vähän tuosta rasselia tänne alle sen takia, että kun täältä vähän valuu vettä, niin sitten työkalu. Ja nyt otetaan laipat sitten irti. Noissakin kannattaa käyttää, tulpassakin mä oon itse ainakin käyttänyt tulpan kierteessä, niin kuparitahnaa. Jotkut väittää, että se haurastaisi kierrettä, mutta kyllä meillä on parempana säilynyt. Ja sitten siinä on sekin vaikutus, että se tiivistää myöskin. Et yleensä tulpasta on paljon ollut vuotoja. Et uudessa tulpas vähemmin, mutta sitten kun on tiiviste painunut kerran kasaan, niin se vuotaa herkästi tuommoinen lyhytkierteinen tulppu, kun sitä ei voi hirveän kovaa kiinni vetää tämmöisessä kannassa muuten. Korkkaa kierteet helposti. No niin, seuraavaksi mennään sitten sytytyksen mittaukseen. Me voidaan vähäksi aikaa laittaa poikki tähän.